Ja se on Teemu Dustmoversilta morjees. Tällä kertaa jatketaan E30 osien parissa. Otetaan noista levykynkistä laakerit pois, navat pois. Ruvetaan muallomman ja katsotaan mitä muuta sitä oikein keksittää. Lähet tähän touhuamaan. Eli homman nimi olisi sitten seuraava. Napaa irti. Laakeri irti. Jarru kilipi irti. Sitten... en tiedä, otetaan puslatkin irti. Jos ei mennä helposti lähteä, niin hyvänäköiset puslat on, niin näitä ei uusata. Niin teipattaa vaan enää tiistit tuosta ja... Sitten hiottaa nämä... Nämä on joskus hiekka puhallettu. Mutta siitä on jo aikaa, oon ottanut tuolla vähän ruostetta, niin hiottaa nämä ruosteet pois. Sitten epoksi pohjamaali ja sen jälkeen ruiskulla vedetään tuo maastoni hammeri siihen pintaan. Niin saadaan pysymään sävyyn samana kuin mitä ne on ne muut osat tuolla autossa. Samalla maalilla, samalla sinisellä maalattu. Niin. Ja sitten näissä on jo maalipiellä. Elikkä näistäkin. Kunhan ensi viikolla tulee korjaa sarjat, niin otetaan tuo mäntä pois ja vaihdetaan tiivistet ja männät, niin... Ne on käytännössä uuden veroset sitten. Mä ihan mukavan väriset tämmöstä tuli. Sieltä irtos! No niin, sitten otetaan täältä allalta isommat pultit pois. Noi. Sitten on jarrukilipi ennen kiinni näillä pienemmillä 10 millin kannalla olevilla pultteilla, niin otetaan vielä ne pois, niin saadaan tuo jarrukilipi irti. Siitä lähti jarrukilipi irti. Tuo ennen pelkkä kynttä siinä jäljellä. Otetaan sitten laakerit pois ja otetaan nämä pois mihinkä jarruputket tulee. Ja sitten sitä päästään hiomaan ja muallu hommiin. Sitten täällä on ensin laakeri eessä tämmönen lukkosokka. Elikkä siihen pistettiin semmonen pulttihässäkkä. Sillä saa vejettyä ensin laakeria pikkusen sieltä pihalle. Ja sitten se loppuhan lähtökin, se melkein suorastaan pyrkii pihalle, kunhan se on saatu alulle. Vaan tuolla nyt käytetään se ensimmäisen kerran. Joo, eli siltä näyttää. Sieltä lähti laakeri pois. Ja onhan tuo aika tiukassa, mutta lähti kuitenkin ja siinä on napaa, siitä otettiin pois tuo laakerijämä. Kallistuksen vakkaajan kiinnitys ja tuomista tulee käsijarrun vaijeri tänne sitten. Eli sitten toiselle kynkelle ihan samaa homma ja sitten odotellaan pikku hetki, niin ne kohta näyttää niinku uudelta. Kestää varmasti vuosia. Ja sama homma tässäkin. Siinä on kooli. Ihan niinku toisessa. Eli otetaan pois nämä jarrulevyt, otetaan nämä jarrukilivet. Sinne vaan mutterimylly ja... Noin ne lähtee. Niin kuin näkyy, niin siellä on vähän ruostetta välissä, niin se... Siksi tahmoo sitä kiinni. Eihän siinä. Sitten otetaan ja... Taas on jarrukilipi pois.
Ja mun on ihan hyvän näköiset muuten. Ja mun on vähän rutuussa, niin myö oikastetaan nämä ja pistetään samat takaisin. Nyt sitten alkaa vaan armoton putsaaminen näille ja epoksi pohjamaali ja sen jälkeen tosiaan se hammeripin. Otetaan ja pistetään nippa tuohon, niin saadaan rasvarässillä puristettua näistä nuo männät pois. Elikkä jarruletku irti ja pyöritetään rasvanippa tilalle. Sieltä se vaan mäntä tulloo pihaan. Mennetty niin pitkälle kun se tulee tuolla rasvarässillä ja käytännössä mäntä lähtee pois sitten. Sitten kun tiivisteet pois ja sama homma tuolle toiselle sylinterille tai toiselle satulalle. Ja nythän se on vaseliinia täynnä, niin sitten putsotaan tuo sisusta kokonaan siihen. Sieltä se vaan irtos tämän nimmäntä ja ei tarvi he voimaa käyttää. Tämä lähti kumiin kanssa kun irrotettiin tuo sokka tuosta jo etukäteen. Vaan näin helppoa se on irrottaa nämä männät sillä hallitusti. Semmoset jarrusatulat käytiin hakemassa tuossa eilisiltana. On ne ihan älyttömän kokoiset noihin vakioihin verrattuna. Tokkiväli on 20 senttiä ja koko satulan leveys on 16 senttiä, niin kyllä näillä luulisi yksi E30 pysähtyvää. Vaan ei, me ruvetaan purkamaan ne ja putsaamaan ja hiomaan ja muallomaan, niin sitten vaan taas odotellaan niitä korjaussarjoja, ne pitäisi yli huomenna tulla, niin päästään sitten huoltamaan ne kuntoon ja sitten panosasennusta vaille valmiina, mutta ruvetaan purkamaan. Elikkä rakenteeltahan nämä on aivan samanlaiset kuin on nuokki takajarrusatulat. Nämä on vaan isommat, elikkä täältä liukutappien päästä otetaan tämmöset tulupat pois. Sieltä löytyy sen tuommoiset kuusiokolokannalla olevat pultit, niin
ne auki, niin saadaan nuo karrierit irti. Pultit löysätty, niin sitten nämä lähtee nämä karrierit ihan tästä vaan. Käytännössä nostamalla pois. Sitten otetaan vanhat palat pois. Otetaan näistä nämä suojakumit pois. Ja siinä se on sitten purettuna. Seuraavaksi putsataan ja sitten ruvetaan taas muallomaan nämä. Kyllä ja juu. Äsken nähtiin, kun noita muolattiin. Näistä tuli oikeesti huiput. Nämä tuolla putsasi ihan harjan kanssa. Jarru cleanerillä ja siellä äkkiä vielä rasvan pois ja kaikki muut normaalisti. Niin. Näistä tuli ihan oikeesti hyvän näköiset. Ei jäänyt minnekään semmosia rasvatahroja tai tuommosia. Ja tosiaan pari kerrosta, ensin pohjamaalia siihen, roste-esto pohjamaalia ja sitten kolme kerrosta tuota ihan jarrusatula maalia, niin kyllä nuo kelepoo sitten paikalleen pisteen. Tänään on niin vähän tämmönen sinisempi päivä, tai oikeastaan koko viikko, siellä on ne kynkät, nekki kumalattiin tuossa sinisellä. Laakerit tulee luultavasti huomenna tai ylihuomenna. Niin päästään sitten laittamaan laakerit paikalle ja kassailemaan nämä aivan loppuun asti. Ja sittenpä ne olisi asennusta vaille valmiit. Ja siinä on ne navat. Niissäkin on kivaa valakkee muali päällä, niin jospa se ei nyt ruoste ota tuosta niin äkkiä. Eli tosiaan, jos ei vielä porukka tiedä, niin meillä on kaikki alusta osat. Ne on joko valakkeita taikka sinisiä. Niin sen takia meillä on vaan tässä nämä valakkeet ja nuo siniset. Minä muuten huijasin teitä tuossa viime videolla, sillä lopussa luki, että seuraava video tulee vasta 23. päivä. Mutta minä ajattelin, että minähän teen nytten keskiviikkona videon, niin löytyy vähän teille vähän enemmän kahtelemista. Hommia on reilusti, niin nyt on mitä kuvata, kun meikäläinen on niin sanotusti lomalla. Niin joutaa vähän puuhastella täällä tallissa näitä hommia eteenpäin. Vielä reilu viikko, että ilma-alusta on Suomessa. Vanteetti on tilattu. Niissäkin männöö vielä viikko puolitoista ennen kuin nekkää on Suomessa. Elikkä joulun jälkeen on sitten hirveästi paketteja tulossa. Mutta kiitos kun katsoit videon. Jätähän kommenttia, tykkää videosta. Jos et vielä tilana kanavaa, niin pistä häviimästä nyt tilluu se. Myönnähän sitten seuraavassa videossa. Se on morjes.